Moi, tässä videossa pelataan GTA:ta Hero kuva. Eiku Hero pelaa. Ja Huuko, haluatko että mä näytän sun naamaa? Okei. Mut sä voit puhua. Ihan normaalisti. Noniin. Huuko ei halunnut näyttää video. Ei kun se on naamaa, että se ei tuu kuulutuksi. Noniin, kato tässä pelataan GTA:ta ja hakkaa tää äijä kuolee. Tää varmaan loppuu kohta. Kohta kestänyt minuutin. Ja Huuko vasteet. Siinä oli Huuko ääni. Ei kun siis ei se oo Huuko, vaan se on siis Uuko. No oikeesti se on Huuko. Riittäisikö tää jo video? Ei. Kuinka pitkä se on? Yli minuutti jo. Kuva 2 minuuttia. Tasaa. Niin johonkin siihen 2. Okay. Yrittikö joku soittaa? Ei. Mikä se oli? Mulla tulee joskus Bumblebee lähetysäänenä, joskus Forkappi. Vielä 5 sekkaa tätä videoa. 4, 3, 2, 1.